mitäs Arto sanot neitsyöille ihan alkusanoiksi? No neitsyt on onnellisesti maamerkki, tullut semmoinen syntymämerkki valittua, niin nähän sitten on kaurislaarun kanssa pärjää hienosti, mitä tuota kosmista energiaa koko vuoden tulee ja tuutin täydeltä. Ja se on, mutta se on aika lailla sujuvassa kulmassakin vielä sitten neitsyön laatuun, että kyllä sieltä lykkyä pyttyyn saa, jos vaan on mitä pitää tehdä, niin maamerkki neitsyt on hyvässä tuulessa. Kyllä. Siellä on alkuvuodesta on sitten näitä Marsin neljöitä, että kyllä sinne jonkinmoista kismaa ja närää saattaa vähän muiden kanssa herätä. Että se on sinne helmikuun puoleen väliin saakka, mutta sitten se siitä jonkin aikaa tekee taas jo hyvää kolmiokulmaa silloin, kun Marskin siirtyy sinne kauriiseen, missä on sitten Pluto ja Saturnus ja Jupiter, niin siellä on ihan hirveän kaunis asetelma niin kuin neitsyön nähden tässä valtavassa voimalatauksessa. Kyllä. Uranuskin sitten tuolta äärästä vielä antaa oman tukensa sitten neitsyölle. Ja tällaisesta kulmasta, kun sitä katselee, niin toi Neptunuksen oppositio, oikeastaan se tuo tähän semmoisen vaikutuksen sitten, että neitsyöllä on kyllä vahva intuitio näiden kaikkien juttujen kanssa. Ja samaan aikaan semmoinen konkreettinen toimivuus ja kuuluisi ainakin olla luottamus omaan tekemiseen, koska kyllä tässä on isot menestyskuviot mahdollisia ja monenlaisten suunnitelmien toteutuminen sitten läpi koko vuoden, mutta ennen kaikkea just silloin, kun tuo Mars on tuolla yhdessä, eli täällä maaliskuun tietämillä, niin kun se on yhdessä Jupiterin, Pluton ja Saturnuksen kanssa, niin silloin kyllä se on sellainen ehkä tämän vuoden kaikkein vauhdikkain, voimakkain ja tehokkain jakso. Joo, mä oon tähän itselleni kanssa muistiinpanoihin laittanut. Maaliskuu on neitsyille luultavasti vuoden sujuvinta aikaa. Mä en huomannut sanoiksi jo ton härkäuranukset, sekin on sieltä kolmiossa yhtä lailla sitten neitsyön laatuun. Kyllä nämä isot planeettavoimat, ne on nyt neitsyttä kyllä työntämässä aika kivasti eteenpäin. Että joo, kukaan ei tiedä, että mistä neitsyöt vielä itsensä löytää, kun tämä vuosi 2020 päättyy. Sen verran voi ajatella, että kun tässä nyt tätä uutta aikaa ja kulta-aikaa eletään, niin neitsyöt on siinä yhdessä kultaisimmista rooleista sitten tämän ajan rakentajina. Ja sellainen tuntuma kannattaa ottaa ja semmoinen sisäinen itseluottamus siihen omaan elämään ja tekemiseen, että tosiaan uskaltaa pitää sitä vauhtia päällä. Vähän saattaa jopa pelottaa, ainakin ympärillä olevia voi pelottaa hyvinkin paljon. Joo, ja kyllä tuossa sitten sillä tavalla, kun tuo Mars siellä kulkee, niin se tekee vähän oppositiota toukokuun puolivälistä sinne jonnekin juhannuksen alle kesäkuun loppuun suurin piirtein, niin siinä kyllä hiukan on sellaista hillinnän kohtaakin olemassa. Joo, kyllä se vähän rauhoittelee, kun se tuolla kaloissa silloin pyörii. Mutta toi on semmoinen aika, että ei kannata hermostua, jos suksee luista tuon aikana ihan yhtä viikkelästi. Se kuuluu tuohon ajan kuvaan. Joo, niin on. Oppositio ei ole hankala. Ei sillä lailla. Ja sitten kun tämä muu kuvio on näin hyvä, niin voisi sanoa, että ei tämä niinku kunnolla tökkää ollenkaan, että ei tarvitse pyytää havuja ladulle, että kyllä tämä sen verran hyvin se luistaa kuitenkin. Kyllä, ehdottomasti olisin sitä mieltä, kyllä neitsyöt on vuoden merkeistä se, joka on parhaimmat kuviot ehkä saanut. Kärkipäätä joka tapauksessa. Ei ihan taatusti kolmen parhaan joukossa. Joo, ei mitään.
pitäkäähän lippu korkealla, oikeastaan neitsöille ei muuta voi sanoa, vauhti päälle ja sitten vaan pidetään se.